Niin, kyllä. Ei se haittaa mitään, vaikka kasvotkin näkyy. Ei se haittaa. Niin. Jos se antaa vähän rahaa meille, kun meillä on ihan rahat loppu. Mihin teidän rahat on mennyt? No me oltiin putkassa ja Putkassa viime yötä. Minkä takia te olette putkassa? Mie käy pissillä tuossa Nurmikolla. Niin, kaikki meni. Putkassa saakeli sitten. Äsken pois sieltä ja 1500 meni rahaa. Kelle te olette maksamaan? Milisille. Siitä, että pääsitte pois. Niin, se vie Niin. kaikki. mitkä Passit löytyy. ei tullut ennen. Niin. Käyttekö te usein Viipurissa? 2-3 kertaa viikossa. Ois sanonut 3 kertaa päivässä, niin se pitäisi enempi paikkaa. No kato, Amerikan auto, niin pitää saada halpa bensa. Niin ei mitään muuta halpaa. Sano se vielä, rehellisesti. No, ehkäpä siinä sit tulee tupakkaa ostettua. No juu. Tuleeko käytettyä seksipalveluja? No, ehkä niitäkin tulee käyttöä silloin tällöin. No, ootteko te huomannut, että täällä olisi alaikäisiä tyttöjä? En minä oo. Ei, sellaisen ei uskalla puuttua. Joo. Miksei? Enkä Ei minä. Siberia kiinnosta yhtään. Niin, ei. Mikä Niin. vittu tuo ämmä tossa, mikä tuli istuu, niin... Hän näyttää aika nuorelta. Niin, mitäs vittua se täällä tekee? 17. Mie tutkin paperia. Niin. Niin. Myöhemmin illalla törmäämme kaveruksiin vielä pubissa. Hei! Pubin suomalaisomistajan mielestä Viipurin lapsiprostituutiota suurennella.